Sun kilpparit hoitelee sen läpimenneen tyypin. That's my boy! Joo. Nyt ne kantaa jotain muurimurtajaa. Joo! Oh! Puh. Mikäs se on? Pojat mukaan, hei. Semmonen mitä karhuryhmä käyttää. Joo, karhuryhmän mies, ampukaa se. Laittanut näille meidän työntekijöille tämmöset univormut. Joo, mä pistin tota noin niin armor standin kautta niin tosiaan niinkun toi... Oliko liikaa paljasta ihan? Siis nyt ne näyttää työntekijöiltä. Niinku. Niin. Tarviiko tää PR-ely siitä? Nehän on orjia. No voidaan, sä voit tehdä niille orjamaiset. Orjamaiset tosiaan niinku. No antaa nyt ne olla vähän aikana ja... Ne on nyt ihan tyylikkäät. Chatsaatko sä täällä mun rakennustaitoja vai? Joo, mä kattelin. Okei, eli sä oot nostanut ton. Joo, mä ajattelin, että mekin tarvitaan kakkoskerros. Joo, eikö siis sä oot tätä... Tämä on siis... Tää ei ole... Mä en tiedä, miksi se nousi. Se vaan nousi nyt tollain tyhmästi. Niin sä et oo... Siis se... Tää ei ole tota peissiä, vaan tää on tota... Flooria. Mä en tiedä... No se tulis varmaan tosta kakkosesta. Niinku yhdistää ne, ne kaksi taloa. Okei, mistä kohtaa taloa sä haluat yhdistää meitä? Niin siis siinä on ei vaan se, että niitten peissien kannattais olla niinku samansuuntaiset. No voi vittu nyt, mä en jaksais uudestaan rakentaa. Tästä rakentamaan. Niin, näin. Kello siirtää. Joo. Elikäs, mitä sä sanoit? Joo, mä otan tän pääkallon tästä sanoa. Joo. Nää boksit siirtää jossain kohtaa. Elikäs. Nää on vähän korkealla, mut saat kuitenkin nyt idean. Eli niin kun... Okei, ehkä tän soidun voi siirtää pois. Mut nyt... Joo, tää laatikko tarttis siirtää pois, mut mulla on niin täynnä tää Movie. Movie-komento. Aa. Eli ne saa raahattua, niin... Näin. Movilla siirtyy. Joo, elikkä niin kun... Nyt mä katon mittasin sen... Nyt jos mä teen sen, kato sen riippusillan... Mitä Sini haluaa, niin nyt se stikkaa ihan täysin. Tästä tuli ehkä sun kannalta vähän korkea nyt tästä perustuksesta. Joo, mä en ole ihan siitä tyytyväinen, mutta no mä saan rakentaa portaita. Niin, ja siis tilanne on just se, että sitten niin kun, ne ei niin kun kävele sisään taloon ne NPC:t myöskään. Et tässä on niin kun odottamattomia hyötyjä. Joo. Mut niin... Okei. Joo. Se Henksin katti tulee tähän taas, niin saatana. niin, se estää rakentamisen, kun sen päälle ei voi rakentaa. Joo. Sillai saakeli katti lähtee muuten kuulennolle. Joo, valitettavasti nyt mun täytyy ilmoittaa, että tohtorilla on myöskin kissa. No voi vittiä perisettejä kahden kanssa. Kuulkaa, mä rakastan kissaa. Se on perkelemäsi, jos tulee tähän tässä toimia. Niin haluatko sä tälle kerrokselle vai otetaanko vielä yksi blokki ylemmäs? Vois olla, mä haluan parvekkeen tähän. Niin nimenomaan. Näytin vaan, että tyyliin tälleen se toimii. Joo, ymmärrän mitä meinasit. Sini, me saadaan sitten parveke ja piste. Cool. Norsuista sai sitä exotic meattia, mikä ihan... Juut, tossa on hiiltä tossa reunassa. Joo. Hiiltä meillä kyllä on ihan toistaiseksi. Haluatko sä, että mä agroon sen norsun? Älä! Mä en oo hiilantunut. Mä halusin vaan ton hiilen tulla. Onks sulla tot... Näistä norsun tarkoituksella agronnut, se kävi muhun kiinni. Joo, okei. Okay. Onks sulla tota minkälaisia wrappeja?
Perusrappeja. Eli ei healing rappi, vaan noita rough raps. Joo. Healing rappeja on tuolla varastossa, niin ne on parempia. Mä vahdin täällä ylhäällä sun tota noin niinku tekemistä. Joo, valkoinen tiikeri on tuossa vähän ylempänä. Täällä oli kans metallia, miksi mä halusin tulla tänne. Joo, se ei tykkää musta toi hevonen. Ei kun siis norsu. Se tuijottaa mua vihaisesti. Mutta ei pysty, koska norsu ei pysty hyppäämään, niin se ei pysty pääsemään mun käsiksi. Okei, ehkä pyörän kohta sanani. Ja tuleeks norsu niin vihasena? Se sais ainakin hyvän YouTube-taille, että norsutkin lentävät. Noni, mulla on tuolla leijona. Ei muuta kuin rap-musiikki soimaan ja aurinkolasit päähän ja sitten niinku ratsastamaan. Take 9 toiseen käteen. Joo. Hello, kuulin nimeni. Joo. Hei, mä laitan tota tähän kattopalan, että tähän on helpompi kiivetä. Joo. Mä en tiedä, oliks tää jätetty tahalteen tämmöteeks, että tästä pääsee. Ai, missä? Siis tässä. Että tässä ei oo kattoo. Mikä on tässä? Aa, siis se on savupiippu. Okei. Eli pitääks tää jättää tälle? Joo, se on tarkoituksella. Siis se on meidän savupiippu, kun siellä on niinku blacksmith benchi alla. Tässä on niinku älykkyysosamäärä 1000 tän suunnittelussa. Missä niitä nuolia oli? Ai, mä etin tässä laatikossa, mikä on täällä? Joo, ja carpenter benchillä myöskin. Täältä löytyy tämmönen, meille tarjottais tämmöstä purgea, joka on kakkostasolla. Oh boy. Ja mä... Missä te ootte kaikki? Noin katolla. Eli purge alkoo scouting vaiheessa. Elikäs... Kiitos. Katsotaan ympärinsä. Eli tässä on ilmeisesti scout useampi vaihe. Ja tää on nyt se, mikä on tullut ihan uusimmassa päivityksessä. Elikkä ne tutkii ensiksi ja sitten ne yrittää tehdä niinku hyökkäyksen. Tässä on sun nuoli. Joo, mä otin tuolta alhaalta satasen. Okei! Okay. Yes, se oli. No toi on se nyt se purge, eli ne tekee ensiksi leirin ja sitten ne alkaa tota... Elikkä tuolta alkaa tulla porukkaa sitten. Ah, joo. Sieltä muuten tulee aika paljon niitä. Se katto on ehkä vähän parempi. Hitto, kun mä en edes osu. Meidän tyypit on kiinni. Mä menen auttaan tota. Hyvä. Ne muut juoksi johonkin, mutta mihin? Ah, tästä oli sori jäänyt kattopalo ja se oli vahinko. Mä tulen kans alas. Okei, tulee lisää. Jup. Tuli pari läpi. Joo, ne palas takaisin. Joo, sun kilpparit hoitelee sen läpi menneen tyypin. That's my boy! Joo. Nyt ne kantaa jotain muurimurtajaa. Joo! Oh! Puh. Mikäs se on? Pojat mukaan, mulla mitä karhuryhmä käyttää. Joo, karhuryhmän mies, ampukaa se. Mä haen äkkiä nää leemikit ihan kunnolla. Kilpparit on se kipus. Tarvitaan sisäpihalla apua. Et murra mun ovee.
täällä on sisäpihalla aika paljon porukkaa. Joo, mä oon vähän loukussa. Toinen tollanen muurinmurtaja. Mä katon taistella itteni sinne. Ja mä joudun perääntymään. Ai ei. Kuoli. Muurimurtaja tulee! Missä päin? Ei tuu enää. Me tuhottiin ja mun lemmikit repii. Siis shellpäkit on ihan vittun hyviä. Niillä on vielä hyvin ruokaa. Veivi tulee. Niillä on joku pomo nyt, minkä mä ärsytin. Siitä on kaksi pomoa mun kimpussa, ne on kolmostason taistelijoita. Hei! Se tappoi mut ja Antsun. Pomo jää kavereita sisäpihalla. Joo. Joo, pääsi läpi. Semmonen kourallinen porukka. Mä oon hiilaamassa. Mitä on ovia? Ei, meillä on ovia. Mä kuolin tää. Okei, sisällä on... Ei, täällä on, hei, täällä on! Sisällä on... Sisällä on... Oho. Mä tapoin yhden tämmösen purketyypin. Missäs mun kilpikonnat on? Eli, ne on siis päässyt sisään tonne... Ei vitu tää! ...kräftäystaloon. Surgerian soltieri tappaa luita nopeesti. Siis se... Mä kuolin toiseen kertaan jo. Joo. Joo, mäkin kuolin. Eli nyt on... Lemmikit edes hengissä. Jees, kakkoskerroksessa on nyt se taistelu. Mä oon hengissä, mä houkuttelen näitä... Minkä vähän pois täältä. Mä tuun apuun, Henksi. Joo. Tää valko täällä on ihan hulluna porukkaa kakkosessa. Tulossa! Laita ove kiinni, hei. Muistakaa. Ne yrittää viedä meidän aarteita. Okei, nyt mä spawnaan mun sängylle. Joo, ne oli... No, ne oli ihan oikeesti ryöstämässä meidän aarteita. Varokaa toi kolmostason, niin se on ihan hullu. Se tappoi mut yhdellä iskulla. Tässä on vähän tää friendly jump fire, mutta vittu ainakin saatiin. Ei, täällä tulee taas ovista. Jees. Lukekaa niitä ovia. Okei. Okay. Niitä voi, kun ne on tota... Mut tapetaan täällä ulkona. Mut tapettiin. Niitä tulee lisää sinne kakkoskerrokseen. Joo. Pystyisikö rakentamaan tässä samalla? Come on, tavarat, ladatkaa jo. Okei, okay. Purken aikana ei voi korjata. Okei, kaikki kunnossa. Tuolta tulee ihmisiä lisää. Joo. No. Mä lähdin vaikka tätä ovea. Joo.
Huuda oikein kovaa. No, se veivi tulee. Mun lemmikin taisi kuolla jonnekin. Joo, mä en niitä voidaan kommentoida. Nyt tulee. Mikä vitun Hand of War? Mä tarvitsen vähän apua. Se varmaan tappaa mut. Joo, se tappaa mut saamat. Mee pois vedä. Sota käsi. Joo. Victory! Victory! Nice. Sillä on joku avain. Commander's Key, matin sen. Okei. Okay. Täällä on vielä joku, hei. Häh, se ampu mua ja sit se. Okei, okay, näiltä ei saa luututa mitään, goddammit. Täällä on muutama mun ruumissa sillä täällä. Joo, siihen kun hei, oli näillä, mun siellä. Hei, näillä on jotain, näillä on aarteita täällä. Niitten leirissä. Luutti. Hän on antautu noin loput. Mä otin... Saataisko me tralleiks näin? Mä otan pampun ihan varmuuden vuoksi vaan aseeks. Noni. Noi, on auki. Okei. Okay. You have rescued a trall. Okei, okay, meillä on... Okei. Okay. Mä saatiin yks performeri. Noni. Me saatiin vaan vaihtaa vaatteet. Ja taistelija. Jep. Nois. Häviääks tää sitten joskus tästä vai? Todennäköisesti. Ja sitten täällä on... Tässä on nää kaks archeria, voiko niille tehdä mitään? Ei pysty. Ne on... Tohon toiseen ei pysty edes kiipeen ja tähän pystyy pomppaan, mutta ei sitä. Ne voi tappaa. Kai sen tappaa. Mä yritän kolkata. Mä yritin jo, mutta ei se. Okei. Okay. Saanko mä tappaa tämän tyypin, joka seisoo tässä? Joo. Ne on niinku... Näyttäis olevan kuolemattomia ne. Joo, ei kuole vittu. Noni. Mut hei, meidän pitää rakentaa se baari, koska meillä on nyt baarimikko. Totta. Totta. Tämä on ihan hyvä ratkaisu. Tappaan asioita. No, mitä mieltä olitte? Lisää purkeet jatkossa vai ei? Purkeen kyllä, mun mielestä. Niin paha kuin mä pelkäsin se olevan, myönnetään. Vielä. Se oli ihan semmonen sopiva mun mielestä, että ei ollut liian vaikea eikä liian helppoa. Joo, pari kertaa tuli vähän turpaa, mutta... Joo, ja siis tossa just toi, että toi Arkamio pitäisi olla kaikista parhaiten suojeltu paikka koko leirissä, niin se pitäisi lähtökohtaisesti pistää niinku tosi monen oven taakse. Me ei yhtään yhtään työasemaa ei tuhoutunut, eli me ei menetetty yhtään kräftäävää trallia, mutta... Täytyy ensi kerralla laittaa ne johonkin laatikkoon tai jotain piiloon. Joo, se on ihan vaihtoehto. Täältä löytyy muuten Tablet of Derketo, jos Sini on kiinnostunut tai joku muu. Tulee hiekkamyrsky. Mennään turpaan eka. Follow me, follow me. Se on consumable, eli siitä oppii jotain kivaa varmaan. Tai sitten ei. Kuka johonkin tämmöseen kulmaan? Musta joku yrittää täällä kovasti konvertoida mua tohon Derketon palvojaksi. Siitä vaan. No, nyt ottaa vähän damakea. Ai ei. Tää ei oo kyllä shelteri nyt. Ja teillä tuli... Me ollaan väärällä puolella. Vähän huonoon aikaan toi myrsky. Kun meillä ei taitoa siihen. Kiva kun mun karhu juoksee, niin mä yhtäkkiä vaan lennään, kun mun pitäis niinku lyödä tota. Karhu vaan heittää, mut sillain wuuu! Okei, mä hiilaan, ottakaa. Ai vittu, täällä on lisää näitä paskia. Mä oon kohta siinä. En näe mitään täällä. Se kun Henksi on vähän isompi levelinen, me saadaan vielä tohtorin mukaan ja Flyppen mukaan, niin sitten pitää. Millä levelillä toi Henri on? 24 ilmeisesti. Okei. Okay. Näillä on näitä luotuksen siemeniä. Okei, okay, tää näyttää vähän häiriintyneeltä tää luurenko. Se hohtaa. Joo, näitä me peretään turpaan täällä. Tällä hetkellä. Tuolla on yksi puskassa heti. Täällä on vähän joka paikassa nyt. Näitä on vähän joka paikassa. Pääseksää? Mä vedän seuraava. Kuka vittu tää on? Ai se on Rami. Hei, tossa takana on yksi. Pullattiin yksi tavallinen ja hohtava. Joo. Joo, mä otin sen pomo-haanniskan, niin...
siellä takanakin on sitten yksi, että saattaa tulla joku perseeseen. Ei irti mun lemmikeistäni. Vaikka ne onkin hyviä tappelemaan, niin please, ei. Leijonia tarvitsee jossain kohtaa. Näitä on kohta, voi tulla neljäskin tähän meille. Ja tämmönen yks hohtava tulee kohta perseen. Siis on tommosella sunnuntai-kävelyllä. Black Lotus powderiakin. Alarinteen puolella on yks hohtava, mikä on menossa ohi. No, mä otetaan pullaan vaan. Koska se on tärkeempi saalis. Se on muuten pomo. Oi shit, se on pomo! Mä oon vähän isompi miekka. Ja se sattuu sitten vähän enemmän. Okei, mun pitää... Voi vittu! Tiikeri on kuolemassa. Mä kuolin. Mä tuun kotoa. Oi. Joo, sehän vetäs. Ihan hyvät osumat. Kuoliko joku muu? En ainakaan vielä. Mä tuun, ottakaa mua hetki. Mä olisin voinut jättää kotiin näin. mä sain sen agrot. Hyvä. Okei, te olette vielä sen kanssa tappelevossa. Elääks mun lemmikit? Karhu elää. Okei, okay, otin osumaan. Agrottiin sitten bossi. No niinhän se aina menee. Okei, tappo karhuun. Ei mun baby! No. Tää hakee uusi karhu sitten. Ottakaa, että mä kerään sen karhun ruumiin vielä talteen. Ollaan vielä taistelussa. Onks tiikeri vain auttaa? Tiikeri on kuollut kanssa. Ei mun babies! Joo, nää pomot on aika pahoja tappamaan, niin... Joo, ehkä olisi pitänyt kääntyä kotiin päin. No, jaa. Yhdellä lyönnillä. Auts! Tulkaa se on mun perässä! Mä oon tulossa koko ajan, mä näen teidät siellä. Tekeeks tää mun... Voi vittu, se vetää mut niinku tohon loopiin. No, mä juoksen taas kotoa, koska mä unohdin petrollin. Se on... Alkaa olemaan onneksi aika heikko. Joo. Mulle tuli pysyvää korruptiota pikkasen, mutta ei se mitään. Tän lyönnit siis aiheuttaa ja läsnäolo siis sitä korruptioa. No, mä tuun sinne. Kuolee ihan kohta. Yes. Mä sain levelin siitä silti. Yes. Crystalline Guardian Head, Fragment of Power, Star Metallia, Grandmaster Weapon Repair Kit, Heated Augment, mikä on... jonkinlainen moukari vasemmalle alas. Vasemmalle alas. Mut ehkä toi on joku erikoinen paikka. Ja kyllähän näitä pomoja löytyy. Toi on noin aarteenmetsästäjiä. Okei. Niitä saa ihan vitulujaa turpaa. Joo. Okei, mennään sinne. jättäkää se petrollinen johonkin. Jos on. Mulla ei kyllä mä tajusin, että mä en oo täyttänyt mun vesileiliä. Että no, en mä vielä varmaan kuole. Pärjään vielä. Sä voit ottaa hörpyn tästä mun. Missä sä oot? Tässä. Joo. Haluatteko te kokeilla noita? Joo. Ota hetki. Joo. Mä jätän Hansvan. Toi keskimmäinen näyttäisi olevan joku pomo todennäköisesti. Joo, mä jätän vaan jättää johonkin tätä mun tässä petrollia. Joo, mulla ei ole petrollia. Ota tästä. Kiitos. Mullakin petrollia. Anna se sit takas, mulla on vaan jossakin. Noniin, siitä. Ei kelloissa ois haidia kenelläkään. Mulla on. Montako? 54, saat siitä kaikki. Okei. Okay. Mä teen hei meille noi petrollit, niin... No mulla on oma petrolli jo tossa. Eikö siis, kun meillä kahdella ei ollut? Joo. Niin. Voiko sä tehdä mullekin, niin mä voisin updateata sen tähän lähemmäs. Mä etin joo. Sen tuonne alkupäin. Heti kun mä löydän sen. Mulla ei ollut muita kamoja.
on se yksi petrolli. 1, 2, 3. Mä tiputan yhden. Ja Henrille kanssa tiputetaan taas toinen. Noin. Thanks. Tässä oli 2. Joo, pidä. Tuolta löytyi niin paljon tuota Heidiä tuota, tuolta noin niin kuin Antsulta, mä että... Mä ajattelin mun lemmikeistäni. No, sun lemmikit lämmittää meitä. Joo. Pistääks se... Mikä heitä? Tossa. Yes. No niin, kuka hullu haluu mennä ensimmäisenä? Minä, minä. Elikkä jos me ammutaan ja Henri tankkaa. Joo. Mm. Sinillä on taktiikka. Ehkä. I hope so. Miks mä en pääse yli tästä? Kovaamista. Mä oon täällä vähän jumissa tän aidan kanssa. Mä voin sitä mennä alhaaltakin. Aitaa mennä sitä aitaa. Katsotaan tuleeks noi kaikki, jos mä otan tuolla hieman. Mä en tiedä, miksi tää aita ei päästä mua... No niin, nyt se päästä. Mhm. Joo, pomo. Yes, se on miniboss. Hyvä, siitä osuttiin jalkaa. Sen kaverit tulee myöskin. Ja tää on ehkä semmonen, että vois myöskin niinku... Tralliksi. Ota vaan. Mulla jos sitten painel... Oi vittu, mä tipuin. Se on nyt mun kimpussa. Jos haluatte tän kiinni, niin... Voitko sen tuoda tänne ylös? Juu. Me ei pystytä... Mä käyn tän kippu. Noniin. Nyt, jos viitsitte, hoitaa hänet. Niin mitä? Tralliksi? Ei kun mulla ei ole kom... Mulla on! Okei, elikkä tralli. Uh-oh. Joo. Jos mä... Nyt se kävi mun kimppuun, kun mä yritin laittaa asetta. Auttakaa. Mä otan se, mä katsotaan saada jos se muuhun, niin sitten... Ei kannata yrittää. Noin. Noni. Okei. Okay. Miksi ei kannattaa yrittää? Ei siinä kyllä näkynyt sillä. Se lyö vähän liikaa. Heart of the Hero, Honeyglazed Roads, Advanced, Silent Legion Pauldron. Etsiks joku Silent Legion settiä? Se oli muutama siellä meillä varastossa. Mä en olisi tietoinen koko setistä. Täällä on rahaa. Tulkaas katsoa mikä täällä on. Mä mietin. Otitko sitten noilta ruumiilta? Okei, se on lohikäärme. Mä tuun kerran tommosta vastaan. Tapettiin sen pienet kaverit ja sitten toi iso. Joo, siinä oli aika paljon kuolemista. Gaining. Joo, se oli kaunista vetoa. Mä ihmettelin, että mistä toi toiminnan kuuluu, niin se oli varmaan toi. Joo. Ja mä ihmettelin, mistä tää korruptio tulee. Joo, sillä on aarre sen takana. Tossa on tommonen niin kun purppurausva tulee tuolta tunnelista. Jos ei mennä sinne. Joo, nyt ei oikein ehdi. No joo, makuasia. Mut siis... Joo, otetaan vähän enemmän porukkaa mukaan. Joo. No toi oviaukko on kiinni. Tuolla portilla oli vähän isompi lohikäärme, mut se ei nyt täältä. Joo. Että saisiko ton pienemmän okay, akrot tuo meidän kimppuun? Varmasti. Okei, sinimeriehu. Ai niin. Tyyrillä on joku. Tuo vasemmalla on toinen pieni. Ai siinä on kaksi isompi ja pienempi alarinteessä. Hei, otetaan se pienempi. Täällä ylhäällä. Eli toisella tasanteella on pienempi. Otetaanko tää? Nähtävästi, kun joku meistä sitä ampuki. Joo. Hyvä, kun ammuitte jalkoihin. Tästä sai jotain ihan kipaa niinku armoritavaraa, että siksi tää on hyvä. Okei, tää kuolee helpommin kuin viimeksi, että joko meillä on poika. Se on huomattavasti pienempi. Ja me ollaan harjoiteltu sitten viime kerran. Okei, ja nyt sitten purkamaan ennen kuin tää valuu tänne alas. Se kolmas lönkyttelee tänne päin. Joo. Jos se tulee. Okei, niin... Dragon Boatakin saatu. Joo. Okei, se vaan steppaa tossa alatasanteella. Itse asiassa, missä se on tohtori? Mä koitan tulla tässä. Mä sulle vähän kannettavaa, käykö? Älä, okay. Sini, älä vielä vedä. Tossa on noita Sini, vähän... Sini, älä...
Älä mä annan tästä... mitäs mä annan sulle? Toi... Mä sanon sitten, kun sä saat nostaa siitä. Ne kierii tonne alas. No vittu, nappaa ne. Saiks sä ne kaikki kiinni? Joo. Mun burden on 90. Joo, mä kaikki, kaikki vähän... Joo. Raskassa lastissa. Mulla on nytten 74, että mä pystyn vielä. Mä ehdin silleen, että otetaan vielä yksi ja sit mun pitää lähteä. Joo, itseasiassa mä voin... Älkää nostako tätä, voi palkkaa jo. Tämmöset tyhmät kengät. Joo, joku tähtäilee jo. Niin, okay. Joku voi ampua. Joo, saa ampua. Kau kun me ei akrotat noita isointa. Ja tästäkin saa exotic meatia, mikä on ihan jees. Mitähän lohikäärme maistuu? Niin me voitais kyllä ottaa varmaan nää kaikki. Toi iso on varmaan semmonen... Toi iso... Iso poi sattuu vähän enemmän. Niin se on semmonen, voi olla semmonen luotisieni. Joo, että otetaan joo. Vaan tää pieni. Millä tähän... näet kannattaa... Pitää varmaan kiertää. Eiks kukaan ota tää kurssia? Okei, sä Dragon Bonea. Mä näytin, et sä et ota. Sori. Flesh. Mun moka. Yritäks mä ottaa ton pikkusen vielä? Odotas, mä... Hex, mä annan sulle tästä. Pystyks ottaa noin? Joo. Yes. Niin, haluatko mä... Mikä toi tuolla maassa oleva? Niin nopee. Mikä maassa oleva? Tuolla, tää tasolla. Ei, siellä on se yksi, se on se iso, me ei haluta ehkä sitä tapella, mutta toi vähän pienempi se edessä. Vahtiiks se? Toi näyttää kuolleelta. Ei, se ei oo kuollut, se lähtee kyllä liikkeelle sitten. Joo. Ai, kun toi onkin oksa. Niin, ja, niin siis tuossa alarinteessä on se lohikäärme, niin sen takana on joku, olisiko toi reikä tonne, näettekö te paremmin, että onko se jonkinlainen reikä joo. Tonne siis luolastoon tai? Voi olla. Joo. Me saadaan vielä flyppenikin mukaan. Niin joo, siinä on okay, joku aukko. Pieni. Oikein kunnon plakaatit täällä. Täällä on myöskin chesti, jossa lukee pistä tänne, jos et tiedä mihin. Sehän on hyvä. No se on sisään menevät. Niin, sorting chest. Joo. Se on paarimikko. Se on äärimmäisen hyödyllinen. Okei. Okay. I owe you much, but my talents are in the barkeep trade. Day two. Ja pistettiin se baarin taakse, ja nyt tänne ilmestyy asiakkaita. Jep. Ja nää voi palkata 50 kultarahaa. Mutta tää on nyt vähän meidän kannalta huono diili, että me niinku nyt silleen vaan menetetään rahaa. Toi vaan tekee bisnestä täällä. En mä tiedä, näistä voidaan parhaat palkata päältä. Minä kuoli viimeksi aika monta siinä purkissa, niin tää on ihan nätti.